Tervetuloa meikäläisen vlogiin. Nyt on saatu hommat siihen pisteeseen, että se olisi kuulkaa sitten loppusiivouksen paikka tuolla edellisellä asunnolla. Että vähin käy ennen kuin loppuu. Toivon mukaan tämän jälkeen sinne ei tarvitse sitten nokkaansa enää pistää, että sen jälkeen homma on sitten asuntovälittäjän hanskassa. Ja meillä on silleen, niin kuin voi suoraan sanoa, Jyväskylän paras värittäjä, että mä uskon, että asunto menee sille aika suitsait sukkelaa sitten kyllä kaupaksi, jahka nyt saadaan se vaan tosiaan putsattua ja siihen kuntoon, että sinne voi immeisiä ottaa sitä kattelemaan. Mutta ei siinä, me otetaan ja tyyrätään. Tervetuloa mukaan. Kyllä ristus mikä homma. Et mä oon nyt saanut täällä lattiat. Imuroitua, sori, täällä kaikuu. Mies on viemässä talvirenkaita sun muuta. Ja mä hinkkaan ihan hikipäässä rätin kanssa menemään täällä, että saadaan tästä joskus edes myyntikuntoinen. Tai siis mähän nyt oon niin tarkka muutenkin tän kanssa, että se on sit oltava hyvä. Et mua ärsyttää, jos täällä on jotain sormenjälkiä tai muuta shaipaa ympäri ämpärin, niin semmoset pitää saada kaikki pois. Mua ärsyttää. Koska jos mä menen niitä asuntoa kattoo, niin on hyvin tarkka siitä, että mitä sitä on pieksi ennen. Et hinkkaa nyt vaan. Tässä mietin, kun tätä asuntoa on nyt tässä viussa, että toivottavasti nyt sitten nämä naapurit on tyytyväisiä, kun yksi unelma on pilattu. Mä olisin halunnut sen mun pihaa. Oli niin lähellä saadakin se, mutta pakko oli laittaa asunto myyntiin, kun täällä ei kestänyt olla. Tai me ei tultu näitä ihmisten kanssa toimeen, ketä täällä ympäristössä on. Tai siis tuolla puolella ja tuolla puolella. No oikeastaan koko porukka. Et asuntoa tulee ikävä, mutta noita ihmisiä ei tule kyllä pätkän vertaa. Aikamme odotettiin, että nämä yhdet päässä tois itse ymmärtänyt lähteä menemään, mutta en ymmärrä, että piti tästä lähteä pois. Mutta ei voi mitään. Se on turha kulkaa surran maahan kaatunut, että maito meni jo. Meni jo. Nyt on siivoushomma tehty ja seuraavaksi kannetaan kaikki loput tavarat veke täältä ja tehdään kaatopaikka kuorma ja viedään kaatopaikalle kaikki loput puutarhakamppeet sun muut, mitä tuolla nyt on jäljellä. No näin se on vaan päästettävä irti yhdestä unelmasta. Harmi, mutta kaikkea ei voi saada. Huhujakaan, kuulkaas, oli koko päivän projekti toi kamppeitten kelkkominen, mutta nyt vihdoin viimein päästiin kotiin ja kello on siis nyt 8:08. Mitä se oli? Maanko me lähdettiin? Puolen päivän aikoihin. Että Mitä se oli? Puolen päivän aikaa mun mielestä oltiin siellä jo. Taisiko me ennen puolta päivää vähän? Elikkä ihan täys työpäivä. Yksi kaatopaikkakuorma, kaksi kuormaa tänne. Mitä muuta? Täys siivous, homma. What else? Kaupassa käytiin. Ja nyt me ollaan tässä. Elikkä tahtoo sanoa, että nyt sitten ohjelma vapaa tänä iltana. Elikkä harmaa nelomisjuttuja ja sitten meillä on tossa mango, pepsi, soda, homma ja semmoista. Nyt litkitään sitten seuraavaksi. Mutta oikein paljon kiitoksia, kun kattelit meikäläisen videon. Ja ota ihmeessä meitsin kanavaa tilaukseen, niin mä koitan näitä blokkailuja tehdä silleen aina pari kertaa viikko. Mutta ei siinä, mennään kuulkaa sitten seuraavalla videolla. Moi!